Moikka moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tosiaan tänään me kun mä en ole tehnyt pitkään aikaan videoita, niin mä ajattelin tosiaan tehdä tänään videon. Jonkun parkour-videon. Tää parkour-paikka, missä me viimeksi oltiin, niin on vähän uudistunut. Joo. Tämä sitten on tullut. Mä vähän pelasin tätä jo tosiaan tänään ja tota, näistä sitten niinku voi, no tuolta voi ostaa näitä, mutta niilläkin pääsee tänne, mutta näilläkin pääsee. Näitä leviä tai näitä voitaisiin vähän alkaa grindaa tai tehdä jotain tällaista. Mä koitan vaan speedrunnaa tätä, koska mä en jaksa niinku koko ajan pysähtyä. Jää! Näittekö te ton? Mä en oikein kuva. Tää. Mä äijä. Ja nyt mä kuolin. Tosiaan tässä ei muuten sit menetä näitä kamoja, joten me voitais ehkä nyt hankkia näitä leviä joku 10 tai jotain sellaista. Ja sitten katsotaan mitä sitten tehdään. Varmaan nopeutan sitten tästä, että nähdään sitten. Meillä on tosiaan 15 näitä, joten voitais ostaa tältä tyypiltä noita. Sitten lähdetään parkkaamaan tätä vähän En tiedä kyllä mitä sitten tapahtuu kun tän pääsee, mutta ehkä se nähdään tällä videolla. Mä en tee tästä varmaan mitään maailman pisintä ainakaan. Ei ole tarkoitus tehdä, mutta katsotaan nyt, eihän tästä ikinä tiedä mitä tapahtuu. Halleluja teille. Mulla on puoli HP.
Tosiaan mä en tiedä, mistä saa niinku ruokaa, koska jollainhan välillä on kaikkea ruokaa, mutta mistäköhän sitä saa. Nyt koitetaan speedrunna, katsotaan kuinka pitkältä päästään. Aika pitkälle päästiin, mutta ja siis mulla ei ole tullut oikein videoita, koska mulla ei ollut oikein mitään. No mulla ei olisi mitenkään ollut aikaa kauheasti. Eikä mulla ollut sitten videoideoita, niin lähettäkää vaan ihmeessä kommentteihin, että mitä videoita pitäisi tehdä. Pitäisikö ottaa oma survivaali vai mitä? Tää oikeasti olisi siis mikään maailman vaikein parkouri, mutta jos mä vaan keskittyisin tässä, mutta mä vaan koitan speedrunnaa tätä koko ajan. Niin. Jos te myös haluatte vaikka sellaisen videon, missä mä näytän miten tehdä vaikka oma skini tai jotain ja sit miten sen saa Minecraftiin, niin laittakaa tykkäys tälle videolle. Jos tää video saa 3 tykkäystä, niin mä teen sellaisen. Nyt ollaan jo aika pitkällä. Halleluja, kauan. Ei se ole enää kauhean pitkä matkaa. Nyt ollaan näissä. Mikäköhän mä tässä paikassa? En tiedä, mutta mä lopetan sen sit kun mä oon tehnyt 5. Sit kun mulla on 5 näitä jäljellä. Huija. Pitäisikö testaa tällä? Nyt lähtee kunnon speedrun. Halleluja, mä oon jo näin pitkä. Jos mä saisin tää tälleen läpi, niin sitten ois kyllä ihme. Tilililaa. Näittekö te kuinka lähellä toi oli, että mä olisin hyviä.
Minkä takia tää edes toimi? Tää on epäreilua. Nyt lähtee vuosisadan speedrun. Ei ollutkaan. Lähtee uusi yritys. No niin, vielä yksi. Sitten joko mä tipun korkeat sillä, että mut loppuu HP. No niin. Lili. Ei tuu mitään. Laittakaa muuten kommentteihin myös, että mikä on teidän lempi Italian brainbrotto. Tää video varmaan oli tässä ja me nähdään varmaan ensi videossa ja se ois ehkä, tai se ois morjens. Pöytää.